Lenni, se olisi pelipäivä ja Nordiksen kirkkaat valot. Miten on sulla viikko alkanut? Jes, hyvin on viikko alkanut. Et hyvin on syöty, nukuttu ja reenattu. Niin. Kiva päästä pelaamaan. No tänään tosiaan IFK Helsingissä. Onko mukava lähteä pelaamaan kotiseuduin? No joo, tietenkin. Aina semmoinen pieni ekstra latautuminen noihin pääkaupunkiseudun peleihin. Niin oikein kiva ilta tulos. Oi tulossa paljon perhettä kattoa. No ei nyt paljon, mutta on se vanhemmat. No IFK ykköskenttä on ollut koko kauden varsin kovassa iskussa. Millä keinoin nämä kaverit pidetään aisoissa tänne? Joo, pitää pelata silleen, että jätkille ei ole niin kuin mukavaa siellä jäällä. Että yritetään päästä vähän iho alle ja aina taklataan kun on paikka ja näin. Niin. Sitten ne ei pääse tuohon hyville maalipaikoille, mutta pidetään ne siellä pelin ulkopuolella. Niin. No, sua kutsutaan Sim Liivikin mukaan kuulemma dynamiitiksi, sonniksi ja ihmiskuulaksi. Mikä näistä sua kuvaa parhaiten? Jaa, ehkä toi ihmiskuula. Tykkään mennä vähän kovaa tilanteisiin ja näin. Niin. Onko mitään hajua, että mistä Sim on tällaisia lempinimiä sulle keksinyt? Ei ole mitään hajua, mutta ihan hauskoja. No eilen Kopilla käytiin hyvää keskustelua myös legendaarisista mailoista. Ootko sä kovakin varustehihistelijä? No en mä nyt kovaksi sano sitten, mutta kyllä meissä kaikissa varmaan se on tietynlainen jääkiekkoromantiikko sisällä. Vanhat varusteet ja muut on siistejä. Niin. Joo. No mitä, kuinka usein sä rakkaat mailla? No kun en mä kauhean usein. Ehkä kerran 2-3 päivää. En mä niin tarkkaan. Okei, ei mitään, tsemppiä, kiva matsi. Hyvä, kiitos.